Hei ja tervetuloa kuulemaan eksoplaneetoista, eli jotain muuta tähteä kuin meidän omaa aurinkoamme kiertävistä planeetoista. Kotitähteämme aurinkoa kiertää tutut 8 planeettaa, mutta nykykäsityksen mukaan nämä eivät ole ainoat planeetat, vaan taivaalla kaikkia näkyviä tähtiä suurinta osaa kiertää planeettoja. Näitä on kuitenkin äärimmäisen vaikea löytää planeettojen ja tähtien valtavan kokoeron vuoksi. Tässä näemme esimerkiksi oman aurinkokuntamme planeetat, reunimmaisina kiviplaneetat, sitten kaasujättiläiset ja auringon. Eli tässä huomataan, että esimerkiksi maankaltaista planeettaa etsiessä tähden ympäriltä saa katsoa kyllä erittäin tarkkaan, että näkee yhtään mitään, varsinkin katsottuna vasten auringon tai tähden valtavaa kirkkautta. Tässä vielä selvyyden vuoksi vain maapallo ja aurinko koko vertailussa. Kuinka näitä eksoplaneettoja sitten oikein etsitään? No, siihen on useampia eri tapoja. Jos planeetta sattuu sijaitsemaan juuri sopivalla radalla niin, että se kulkee tähden edestä, maapallolta katsottuna, niin tällöin voimme tähden kirkkautta seuraamalla huomata, kuinka se pimenee aika ajoin planeetan kulkiessa tähden edestä. Tämä on vielä helpompaa, mitä isompi planeetta on, mutta nykyään pystytään myös huomattavan pieniä planeettoja löytämään tällä menetelmällä. Toinen mielenkiintoinen menetelmä löytää planeettoja vaatii sen, että planeetta on tarpeeksi painava ja tarpeeksi lähellä niin, että se huojuttaa tähteä omalla painovoimallaan. Tällöin meidän ei tarvitse nähdä itse planeettaa, eikä sen tarvitse kulkea tähden edestä, vaan riittää, että tarkkailemme tähteä, jolloin huomaamme sen tähden välillä lähentyvän ja välillä etääntyvän heistä. No minkälaisia maailmoja sitten taivaalta on löydetty? Erittäin mielenkiintoisia ja planeettoja, jotka on täysin erilaisia kuin omamme. Tässä esimerkiksi planeetta, joka kiertää kahta aurinkoa, eli kahta tähteä. Tällöin olisi kyllä erittäin mielenkiintoista seurata auringonlaskuja. Tässä näemme taas planeetan, jossa sataa lasia vaakatasossa. Planeetan nimi on hyvin erikoinen HD189733b, esimerkkinä siitä, että kohteita tunnetaan nykyään niin paljon, ettei niille ei kaikille keksitä edes nimiä. Tässä sen sijaan näemme taiteilijan näkemyksen planeetasta, joka on mustaa kuin hiili, kiertää tähteään valtavan lähellä ja tähti syöksee planeetasta tavaraa pois. Mutta edellä nähdyt kuvat ovat taiteilijoiden näkemyksiä. Sen sijaan tässä näemme todellisen valokuvan eksoplaneetoista, jossa valkoiset nuolet osoittavat planeettoja. Eli näin tällä tarkkuudella niitä oikeasti pystytään näkemään ja kaikki nuo hienot kuvat ovat niistä vain sitten taiteilijoiden tai muun tieteilijän tekemiä visualisointeja ja kuvitelmia. Tässä meillä on näkyvissä niin kutsuttu elämän vyöhyke aurinkokunnassa. Vihreällä näkyy alue, missä vesi voisi esiintyä sulana. Ja vesi, niin kuin me tiedämme, on yksi elämän, meidän tunnetun kaltaisen elämän elinehtoja. Ja mikäli planeetta on liian kaukana, se jäätyy, tai liian lähellä, meret kiehuvat. Seuraavaksi liikutamme maapallon Marsin radalle ja huomaamme, kuinka jäätiköt lähtevät aivan käsistä ja koko maapallon mantereet jäätyvät hyvin nopeasti Marsin etäisyydellä. Sen sijaan, jos tuomme maapallon lähemmäs Venuksen radan lähelle tai vielä senkin sisemmäs, niin huomaamme, mitä tapahtuu toisinpäin kuin äsken, eli sen sijaan, että meret jäätyvät, niin meret alkavatkin kiehumaan. Aluksi äsken tekemämme valtava jäätikkö pienenee, ja myös kaikki kasvit ja elämä katoavat hyvin nopeasti näin kuumalta maapallolta. Ja kun vielä lisäämme
ajankulua, niin lopulta jopa kaikki maapallon meret haihtuvat. Kun liikutamme maapallon rataa aurinkokunnassa, huomaamme, että elämä ja nestemäinen vesi eivät olekaan itsestäänselvyyksiä, vaan vaativat aika tarkan sijainnin tähden ympärillä, toki riippuen sitten tähden lämpötilasta. Mutta tämä on asia, joka on tärkeää ottaa huomioon, kun etsimme muita planeettoja, jotka voisivat mahdollisesti ylläpitää elämää. Meidän pitää löytää ne juuri sopivalta etäisyydeltä tähdestään.